Morjesta, morjesta, tervetuloa taas seuraamaan uutta videota. Tällä kertaa pienenä erona meikäläinen hommas GoPro Hero 9. Ja tässä on tää etunäyttö, joten nyt heivataan Sonyin tuo minijärkkäri vähän aikaa pois. Ja katsotaan miten tämmöisellä GoPro Herolla on kätevä vlogailla nyt, kun on tuo etunäyttökin tässä. Ja kyllä me kyllä on Sonyllakin kuvailemaan vielä, mutta mä haluan vähän testailla, että tulisiko tällä GoProlla kuvattua enemmän, kun on tuo etunäyttö. Ja mullahan on tosiaan aikaisemmin ollut itse asiassa vaan Hero 3, millä on aikaisemmin joskus vuosia sitten kuvattu vlogeja ja filmiä. Siinähän ei mikään näköistä näyttöä ole. Sillä on mennyt vähän arvaillen, mutta ihan hyvää settiä saatiin silläkin. Ja itse asiassa oli Valtterin semmoinen Hauttis 4K-kamera ja sitten oli se Hero 3, niin niilläkin pärjäsi ihan hyvin. Mutta tällä hetkellä löytyy vähän enemmän noita GoPro-kirkkeitä ja muuta. On Hero 9, Hero 8, sitten löytyy edelleen Hero 3. Mulla oli Hero 5 tuossa aikaisemmin, mutta sen mä myin. Sitten löytyy GoPro Maxi. Hero Maxi, se 360-kamera. Joo, se siitä kamerahommasta nyt sitten. Lähinnä vaan halusin testailla, että miten tämmönen toimii. Mut joo, ei mitään, ajellaan tästä Jyväskylään kohti, lähdetään töihin ja mä oon vähän mennyt tää tuo ramin korottaminen, että miten me toteutetaan tässä. Mulla on muutama vaihtoehto mielessä ja sitten haluaisin kysyä, että onko teillä toiveita, ideoita tai mahdollisesti jopa kokemusta ramin korottamisesta, että mikä olisi hyvä semmoinen korotussarja. Tällä hetkellä mä oon miettinyt Rough Countryn 5 tuuman korotussarjaa ja 3 tuuman Rough Country on kanssa käynyt mielessä. 5 tuumasissa on vähän huono saatavuus tällä hetkellä, että menee aika pitkälle, että saatais semmonen käteen, mutta 3 tuumainen löytyisi heti pyllystä. Vai josko joku muu merkki sitten kenties parempi. Yksi olisi kanssa, että jos Jousilla korottaisi, eli sillä vaikka Rough Countryn 3 tuuman sarjalla korottaisi 3 tuumaa ja sitten Korja korottaisi sitten vielä 3 tuumaa, sitten se olisi niinku 6 tuuman korotus. Mutta mä aloin miettiä sitä, että mä olin ensin ihan varma, että mä haluan tuon 5 tuuman korotussarjan ja mahdollisesti jopa korottaa Korja. Mulla oli kaverilla oli sellainen rami, mikä oli 5 tuuman Rough Countryllä ja sit siihen oli laulamaan. Lähdetään töihin.